Voi ei. Oh! Oh! Ah! Drake! Sairaanhoitajat tulevat pian. Mitä tässä kävi? Hän tammuttiin. Drake! Drake! Kuulta meidän pitää lähteä. Drake! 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 Pitäkää vähän hellemmin. Rauhoittuisit ees. Jos et rimpuilis. Okei, mä en rimpuile, mä lupaan. Urpat. Tule, meillä on kiire. Mitä? Dylan! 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 Tulkaa nopeasti tänne. Nyt ja heti! Joo, kunhan me ehditään nyt, hei. Dylan! Au, miksi sä noin teit? Mä pelastin sut. Miksi sä mua pelastit? Mä en oo tehnyt sulle mitään. Mä en voi jättää noin kaunista Mitä? Mitä sä sanoit? Mä en kuule. Sä oot niin kaunis. Sä et voi olla tehnyt mitään. Mä tein jotain tosi väärin. Mä oon huono ihminen. Älä sano noin. Älä sano noin itsestäsi. Mikä sun nimi on? Ai mun. Mä oon Brian. Brian? Ihan niin kuin mä olisin kuullut sun nimen jossain. Mä oon sulle tän velkaa. Kiitti. Onko sulla mitään ideaa, mitä mä voisin mennä yöksi? Sä voisit jäädä tänne. Voisinko? Voisin. Kiitti. Ainakin siihen asti, kunnes ne poliisit lähtee. Ainakin siihen asti. Se oli. Mitä sä oot vielä?